Hyvää iltaa, rakkaat ritarin matkalaiset. Tälle meidän kanavalle tulee tapahtumaan tänään semmoinen pikku muutos. Niin kuin varmaan jokainen on vain huomannut tuosta alhaalta, niin kanavan nimi on taitanut vaihtua. Se johtuu ihan siitä, että välillä minusta tuntuu, että minä en välttämättä olekaan niin ritari. Perkeleellinen. Vaikka kyllähän minä melko ritari oon ja tulen edelleenkin olemaan, mutta joka tapauksessa meidän kanavan nimi tulee vaihtumaan nyt. Ei lätistä sen enempää tässä alussa, joten siirrytään suoraan tämän päivän vlogiin. Hyvät naiset ja herrat, Ilarin matkassa esittää. Hyvää huomenta. Tänään tulee tosi jännä päivä, mikä lähtee kenguria pongaamaan semmoiseen paikkaan kuin White Man's Parkkiin. Nähdytte nyt. Kello on tosiaan 7.30 aamulla ja mikä auto näyttää tältä. Tämä on iso roskaleja ja minä en ikinä osaa siivota, meikä vaan heittää kaikki tänne matkustajan paikalle. Se on siinä ja täällä on vähän huuruista, mutta pitkästä aikaa Perthissä on kaunis sää. Täällä on satanut 2 viikkoa putkeen ja nyt on lauantaipäivä ja koko päivän luvannut aurinkoa. Nyt mennään. Here we go, it's all about you, it's all about me, it's all about what we do. Kiva, meinasin jo nostaa kameran tänne. Onko se liikaa mun autossa? Häh? Tämä on kylmä tällä hetkellä, 600 lämmintä. Lämmintä. Okei. Okay. Ei pysy edes tuulilasi selvä. 3 hours later. Nyt alkaa näkyä. Johoho, kyllä. Nyt voi jää jatkaa. It's the way it is. Are you me trying to find something to believe? Because I'm running wild, I ain't running free. Still got a lot of shit left to see. Stuck in this town, and the town's stuck in me. Always trying to find another reason to leave. But we sit at home, all alone. Hoping one day I'll never be known. Cause I'm stuck on the path. And everything will just come to a stop. Niin kuin huomaatte, ollaan tultu White Man Parkkiin. Täällä on kenguruja joka puolella. Mulla on vähän semmonen turvaton olo tällä hetkellä. Pitää koko ajan olaa yli katella, että ei tuu ketään potkimaan selkeä. Tämä tässä on aivan ihan aitoa kengurun paskaa. Ei se kyllä hyvää ole. Ei se yhtään hyvää. Seuraavaksi mennään väijymään. Hetkinen. Kengurun jätös. Samaan matkusta se tuokin oli. Näin kokeneena luontokuvaajana minä tiedän miten on parasta, että oho. Tuolla näkyy kenguru. Kenguru! Miksi ei yksi pois? Onkohan se juju siinä, että pitää vaan juosta kovempaa mitä ne kengurut? Että saa hyvin kuvia niitä. Oi, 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 oi. Nyt löytyy, nyt löytyy, nyt löytyy. Tuolla on ihan jäätävästi. Ne kaikki tuijottaa suoraan meikään. Ne tietää mikä mulla on tavoitteena. Saada niistä videokuvaa, mutta ne ei tiedäkään, että mulla on tämmönen huivi, jonka minä pääni heittäessä näytän ihan kengurulta.
Minkähän takia ne lähti karkuun? Tässä on kengurut. Niillä on luultavasti ollut tämmöset saksileikkurit, jolla ne on tuo aijan leikannut ja sen jälkeen tuota alta mennyt tänne ihmisten joukkoon. Ei ne näytä tykkäävän minusta oikein. Selfie kengurujen kanssa. Meikä pääsin jo ykköstasolle. Siihen ei tuohon letkuttaa niinku koira yhtäkkiä maahan vaan makasin. Nyt se ei näe sit tuota kuikulle tänne. Tai meikä on vähän niinku hyväksytty tuota olemaan tässä aijalla. Mä oon tässä vielä 500 metriä väliä, mutta kyllä me vielä siihen päästään. Mä oon mitään kenguru. Eikä päästäkin. Wow. Ui saast. Tulee iso korppi lensi jostakin 2 metrin päästä takaa ja kuuluu vähän. Näet joku kenguru juoksee takana vaan tuolla suoraan tulossa päin vaan. Kuumatuu. Täällä on iso kenguru perhe. Onkohan niillä vähän uhattu olo nyt on tuota. Mennään tuli vähän niinku niitten reviiriin nyt. Jopa sepä. Sinne ne kumpujen taakse hyppelivät. Ei. Täällä on muuta ihan tämmösiä ison kengurujätöksiä. Ja voin kuule sanoa, että aika moneen päälle on astunut. Minä oon aina kuvitellut, että nuo kengurut olis paljon väkivaltaisempia eläimiä, kun minä nähnyt dokkareilla niitä taisteluvideoita. Let it go, dogs, let's go! The other dog's coming. Well, we're not... Ja ne taistelee niinku tällä tavalla. Ja ne niinku treenaa siihen koko elämänsä ajan. Mitähän sille vauvalle on käynyt? A few inches later. We're living our life trying to clean up the mess. Cause I'm stuck in this row. Ain't day out. Thoughts come in but nothing comes out. Still trying to feel our time. Nyt alkaa sen verran tuota. Sen verran alkaa olla nälkä meikäläiselle ja kenguruja nähty, niin lähdetään syömään. Tiesittekö, että tämä on eukalyptuspuu? Eukalyptuspuun lehti. Ja tuossa on eukalyptuspuu. Australiassahan kasvaa eukalyptuspuita ja tuota, hyvä tapa aukaista nenukki aamulla on löytää tuommoinen puu ja nuuhkasta oikein kyllä lähtee. Mun pitäis lähettää mekä edellinen vlogikamera Armastikolle. Armasti. 60 dollaria. Pitääpä vähän miettiä tota, että miten se saa halvemmalla sinne suuntaan. Subway on semmonen meikä heikkous. Se on meikä lempparin mättöä. Tuli S-vika justiin. En tiedä miten tästä pääsisi eroon. Minä ajattelin tehdä jotakin uutta ja erilaista ja tosi romanttista. Ja minä menen yksin puistoon syömään. Ei ole ensimmäinen kerta, kun olen yksin syömässä puistossa kyllä, mutta kuitenkin. Call me maybe. I'm gonna
Voin kuule teille kertoa, että nyt ei tultu mihinkään lasten leikkipuistoon, vaan nyt tultiin yhteen maailman suurimmasta puistoista, jotka on niinku kaupungin keskellä, ja se näyttää tältä. Kyllähän täällä ihan nättiä on. Trying to fill the holes in our souls. Trying to feel the music, let it take control. Stuck on the bottom, trying to feel on top. Wishing everything would just come to a stop. Mulla ei hirveesti... Mäkin hirveesti tiedä tästä mestasta muuta kuin sen, että tämä on yksi maailman suurimmista kaupungin sisäisistä puistoista, 4 kilometriä isompi kuin New Yorkin, mikä se Central Park. Kaupunki on tuolla. Mä asun tuolla. Tuolla metikössä. Semisikki. Eikä rakastunut Australiassa näihin kaikennäköisiin jääkahveihin, mitä myydään. Täällä on tosi iso bisnes. Siinä maitoa saa niin kuin kahvin makuisena maitona ja 2 litran töniikössä sille, että 2 litraa semmoista jääkahvia. Ne on tosi hyviä. Olen minä miettinyt vähän semmoista maahantuontifirmaakin, että jos Suomeen alkaisi tuommoisia maahantuomaan, niin kyllähän siitä saisi hyvän bisneksen, kun maito tulee suoraan, lehmät tuottaa maidon suoraan ja kaikki niin kyllähän tämmöisille olisi kysyntää. En minä ainut hullu ole, joka tämmöisiä tahtoisi juu. Hetkinen. Kielekkele tässä. Kävipä hassusti. Tipaa he auton viereen. Ja avaimetkin vielä täällä. Onpa hyvä. Mennään hakemaan Onni, meikän työkaveri. Kaveri kyytiin, me lähdetään vähän shoppailemaan niinku akaat kerrassaan. Kato eukalyptus. Sano moro. Moro. Lähetään vähän ajelulle. Kyllä. Ajelutoimeen. Kyllä. Täällä lähtee V12 tulille. Ei lähtenyt ekalla. Tämä on tokalla. Jee, yeah, let's mennään. Oho, kaasu jäi pohjaan. Dashboard! Se yli. Tästä autosta. Tätä meikä katso viimeksi. 1300 on tehty. Osa isompi. Niin, ja hyvää matkalla pitää tuommoista. Tuo drone itse ei olisi mikään paha koko, mutta se on vähän tuommoisen mega attelilla, että... Mitä olette mieltä? Onko tuolla kaupassa alennusta? Täällä näin. Täällä kaupassa näin. Tähän vaikuttaa, että olisi. Mitä? Eikö alennus tuolla kaupassa? Oli vähän. Minus säätöä. Taisi olla alennus myynti.
kuulostavaa. Tuoleja ja pöytiä. Paistin pannu. Tai jätkä seuraava läppärin. Joo. Mulla on. No. Tää tämmönen. Joo, mutta tää on joku huonekalta. Eikä jätkö Apple fanboy? Hei! Mä oon tätä kaupasta. Vartijat. No thanks. Yeah, we're good. We're just looking. 20 minutes later. Alkaa väsyttää. Kyllä maratonin juoksu aina 10 kertaa vuotta, mutta puolen tunnin kauppojen reissun jälkeen ihan poikki. On tämä kyllä. Onko jätkä maratonin juoksu? Ei. Ollaan väärässä paikassa. Onni, käy kattomassa tissiliiviä. Tissiliiviä? Missä löytyy? Täällä varmaan. Missä täällä? Ei tätä. Nyt on rotsi. Young money, cash money. Onnilla, että vielä oli niin kallis rotsi, että piti kysyä vielä Onnilta lainaa. Mutta onneksi täällä on joku sentään rikas tota, sille, että saa krediittiä ilman luottotietoja. Nyt on kiireinen elämä. On niin kiireinen elämä. Eikö me totta? Aku saatettu aloittaa. Mitäs tuo? Joku tikeli. Paljon maksaa. Vähän kusatettu elo 11 dollaria. Kuvassa on paljon isomman näköinen jätkä paiskia kuin ne. Kertakätty lautaselta. Hän tällä vähän nälkää. Ei löytä auto. Jonnekin tänne me se jätettiin minun mielestä. Mutta ei näy. Kyllä se on kumma homma. Oho! Täällähän tämä. Kato! Mit? Kamerakin löytyy. Hetkinen. Oho. Ei. Täällä Australiassa, täällä kuski ei mene tältä puolelta. Kuski menee tältä toiselta puolelta. Kiinnitysajot. Vähän huono lähtö oli nyt. Toyota paskaa ees. Miltä se maistuu? Justin kampaa tarttikin. Ei ku, en minä ehkä. Nyt on pitkä matka. Pitää polttaa ne kaikki kalorit täysin. Luultavasti tässä palaakin. Apot. Ollaan Onnin kanssa menossa katsomaan Bert Thunder vastaan. Ei mitään hajua peliä. Ja kiispeliä. Sydney. Ehkä Sydneyä vastaan. Täällä on tänään pinket pelipaidat päällä, koska he keräävät varoja rintasyöpää kohtaan. En tiedä, onko tänään joku rintasyöpäpäivä, mutta siinä on syy. Oh, oh, oh. Countless people out there, we're going to be playing a bit of a game.
Raising money for the McGrath Foundation is being our very special. Meidän työpaikka. Go! What's your name? Jazz! Tonni Keisari. Arvatkaa, kenen roskat. Tällä kolmas erä lähtee. Kyllä. 4-0. Here we go thunder, here we go. Here we go thunder, here we go. Woo! Ajattelitko sinä köynnättä? Tämmönen kuin voisi. Niin. En minä tuosta tiedä. Tuolla oli parkkipaikan tuolla päässä semmonen punainen Mersu. Semmosen kun joku päivä vielä hommaisi, niin... Tai saisi, niin olisi se elämä nättiä sitten. Mikä teki maalin? 6-4. Mikke. Hyvä Suomi! Aina vaikka Toivonen. Hyvä Toivonen! The Daniel Gromansson's jersey. Kaikki pelipajat siis muuhuttiin. Kaikki on hyvän tekeväisyyteen. Suurin piirtein joku 2-300 Lörjä oli paijahintaan ja kaikki meni rintasyövän. Ei. Ihan lukos. Mä koittaa just kuvata tässä lopetuspätkää tälle vlogille. Vlogi päättyy tähän. Kiitos kun olitte mukana meidän päivässä. Nyt me lähdetään Onnin kanssa tonne bubiin. Otetaan varmaan muutamat kaljat siellä tai jotakin. Tämä päivä lopetetaan tähän. Kiitos kun olitte mukana päivässä ja muista tykätä videosta ja tilatkaa sitä kanavaa ja... Onni, sanohan sinä jotakin, kun minulla... En minä... Tästä lähdetään kuule jatkoille, hieno peli oli ja... Kyllä, joo. Kiitti, kun olit päivässä mukana. Moi. Hei moikka, se on Ilari täällä. Muista tilata meidän kanava tuosta keskeltä. Pääsit jatkossakin mukaan meidän päiviin ja pääsit näkemään maailmaa sinne samalla, missä minäkin täällä. Jos tykkäsit videosta, niin katso ihmeessä toinenkin video ja heitä vielä peukku pystyy, niin päästään yhdessä vallottamaan maailmaa. Tuo ei ollut vitsi. Minä oon hullu.